Peloton dandies, world bananen yeah, Nurin Kants. Sorry and Nelhin Leda, Micken Peel. Onko mulla ollut mikki mutella tän koko ajan? On varmaan. On varmaa. Meinaako tää, että mulla on mikki päällä? Siis ei minä kuuluu ainakin sun Ei ääni. Vera, minne mun tisha meni? No ei kiinnosta. Pitämään Scratchia elossa. Joo. Scratch on histissä kaikki kunnossa. Ja sä oot. Sä taimit. Alkat siinä. Et ollutkaan. Milloin sä tulit, kun en nähnyt sua? Mä olin 3. Puskin is autistic. What do you mean? Mäkin tuun tekemään mässineitä. Ei, tämä ei sovi. Mutta muista, et laita niitä tän perään. Krapsi just distractas luuita. Mä vaan silleen, ei, tämä ei sovi. Mä teen tän kovan suojeleminen ihan vaan sun takia. Tää on poppi. Ja tämäkin on. No, mä vartoin. Mä en oo niinku pitkään aikaan tehnyt tällä mässineitä. Metrejä ja... No niin. 55. No niin, hyvä. Ei, mä en jaksa tätä hommaa. Kun mä sain yhden ikkarin, kun mä aloitin se. Pysytään me täällä. No niin, kalmaa. Mä voin nyt kerätä siitä kissan tänne. Oh my god, mä kuolen. Mä en distractää. Meillä on Rimpo ja vitsin V. Okei. Lähtikö se sun perään? Sä vei research. Joku kuoli. Distraktsia. Ei, se on lähellä. Käänny tänne päin vitsin V. Ei, se juoksee tänne. Mä kuolin. Kuole. Mä distractasin vielä.